Terveisiä täältä Vuosaaresta. Me ollaan tässä Aurinkolahen rantatiellä tämmöisen laiturilla istuskelemassa Kapin kanssa. Tuli semmonen olo vaan jotenkin aamulla, että pitää päästä kauas. Ja semmonen sanontahan on myöskin, että joskus pitää mennä kauas, että pääsis lähelle. Se tarkoittaa varmaan sitä, että kun menee kauemmas, niin näkee ne oman elämän tilanteensa paremmin ja selkeämmin. Ja se on totta tosiaan pitänyt tänään paikkaansa. Joo, meidän piti mennä tosiaan ensin tonne Kallahden isolle rannalle, mutta kun koirapuistossa tuossa Vuosaaressa yksi nainen sitten alkoi puhumaan, että täällä on kaikkialla sinilevää, vaikka sinileväkartat oli kartotettu 4 päivää sitten, ettei olisi sinilevää, niin en mä voi ottaa sitä riskiä, kun sekin sanoi, että sen kaverin koira oli kuollut, kun se oli juonut sitä sinilevää. Ja ihan tuossa matkalla tänne laiturillekin, niin Kapi meni tuosta portaita alas tuohon veteen ja joi sitä muutaman kulauksen. Et nyt mä vaan pyydän Jeesuksen verensuojaa, että ei tulisi mitään sinilevän myrkytystä. Se on kuitenkin semmoinen riski sitten, kun on oma rakas koira, että ei todellakaan halua semmoista ottaa. Et olin mä varustautunut kyllä, että mä lähtisin uimaankin. Mutta en mä nyt sit kuitenkaan viitti. Et me oltiin siinä koirapuistossa aika kauankin ja siinä oli aika lepposaa ja varjosaa, isoja mäntyi. Niin nyt meidän tarkoitus olisi silleen tästä mennä tätä Aurinkolahen rantatietä ja katsella näitä laivoja, maisemia. Ja sitten tuossa on toi Kapikin makailee. Ihan tyytyväisenä, mulla on paljon vettä ja koiran ruokaa mukana. Niin sit käydä tuossa Aurinkolahen aukiolla sitten käymässä ja sit varmaan suunnistetaan kotiin päin, mutta kyllä tääkin tekee hyvää, että tosin oli tosi haastava oli metro, siis oli, koska rautatieaseman metroasema ei ole toiminnassa, niin niitä ihmisiä tulee, niitä tulee harvemmin niitä metroja, niin siis ihmisiä oli ihan valtavasti, että onneksi me ei olla yritetty. Yhden kerran käytiin ihan alkukesästä täällä Kallahdessa, mutta ihan täynnä oli ja sitten vielä Kalasatamasta, eikä kun Kulosaaresta tuli ihan järkyttävä määrä nuoria koululaisia, että se koko se välikkö, että Kapi oli siellä niiden välissä ihan helisemässä, mutta sitten taas toisaalta ne oli aivan ihania ne nuoret, kun ne kaikki rapsutteli Kapiin, niin Kapi selvisi kunnialla sen koko metromatkan. Et ei me nyt täältä ihan heti lähetä, että kyllä me täällä iltaa asti ollaan ja nautitaan tästä merellisestä ympäristöstä ja ympäristön vaihdoksesta. Että täällähän me ollaan asuttu Kapin kanssa melkein 2 vuotta ennen kuin me muutettiin Kumpulaan, niin koirapuisto ja nämä paikat on Kapille tuttuja ja se tosiaan tykkää. Se tykkää kyllä olla täällä, mutta se ei tykkää noista pitkistä metromatkoista. Tuossa Lokkilens nappasi jonkun kalan, nyt se meni ohi. Niin en mä muuta osaa sanoa kuin, että tää on ollut merkillinen kesä, että nyt se alkaa olla loppumaisillaan ja toivotan kaikille hyvää loppukesää ja nyt aletaan jo valmistautumaan syksyn tuloon. Mä kyllä olin ajatellut tänään uida, mutta joskus täytyy myöskin tehdä niitä kieltämyksiä jonkun toisen takia, että ton Kapin takia mä teen sen kieltämyksen, että me ei menty nyt sinne rannalle, koska mä pelkään, että jos se saa sinilevämyrkytyksen. Täällä me ollaan asuttu ja nämä on tuttuja paikkoja, niin tänne on helppo tulla siinä mielessä inhimillisesti, mutta sitten taas fyysisesti nyt kun noi metrot ei kaikki ole toiminnassa, niin noi metroasemat, niin se on aika kova paikka. Mut hei, kaikille oikein siunattua loppukesää ja minä pidän kaveristani huolta ja se pitää minusta huolta, se pitää mun pään kasassa. Kun aina pitää, jos tuleekin jotain stressitilanteita tai jotain semmosia painostavia olosuhteita, niin sitten kun tavallaan katsoo koiraa ja ajattelee, että mun pääasiallinen tehtävä on pitää se tyytyväisenä ja sitten se kuitenkin palkitsee. Et se on niin siunattu koira, että se on niin annettu mulle näihin
elämäntilanteisiin niin kuin kaveriksi. Et kohta se viikonloppu, niin huomennahan se viikonloppu jo taas niin kuin pilkottaa ja tuolla menee tommonen hanhiparvi. Joutsenia en ole nyt tänään nähnyt vielä. Mutta ihanaa loppukesää, hyvää syksyn alkua, siunausta kaikille, terveisiä Vuosaaresta, Aurinkolahden rantatieltä täältä laiturilta. Tuossa on paatti, jonka nimi on Suukko. Niin voisin sanoa myös, että suukkoja kaikille. Semmoista, eikö Raamatussakin ole joku tämmöinen niin kuin sanonta, että pyhällä suunnannolla tervehdin teitä. Niin suukkoja jokaisen poskelle sinne. Ja mukavaa iltaa. Moi!